No niin, mahdollistava YouTube-sanohuuri täällä jälleen kerran Darksidersin ihmeessä maailmassa. Tällä kertaa harakkaita huitasta. Meidän pitää etsiä semmonen. No, käy täällä debakko. No niin, tällä lailla. Nämä kelpaa. Elikkä, nyt ollaan hautausmaalle. Hautausmaathan on aina todella tuottoisia alueita, kuten kaikki varmaan tietää. Elikkä, me mennään sitten. Elikkä, täällä on taas semmonen samanlainen hidden chesti. Elikkä, nää missä on risti, nää hautakivet pitäis tuhota kaikki. Ja tää taitaa olla viimeinen semmonen. Semmonen tuhoa itemit chesti. Tai tuhoa tietyt esineet. Niin löydät piilotetun chestin chesti. Siinä on taas niin hyvä nimi. Estille. Ja luuranko sotilas ison miekan kanssa. No mitä olis tämmönen häkkäisläspeli ilman luuranko sotilaita isoin miekkoja kanssa? No ei mitään. Mut mulla on isompi miekka ja mä oon parempi luuranko sotilas. Ja nää hajoo mukaisesti palasiks kun niitä lyö. Plus nyt kun mulla on tää niin pystyy mukavasti pääsee mukavasti eroon näistä. Joo. Taas miettii oikea sanamuoto. Tästä tämä. Ja tuolla on näkee tommonen monsteri. Oho. Tulee tänne. Tää tuo tuosta ja mennään vähän kauemmas ja oho. Räpsi. Lopeta tekemään sitä uutta tiedosta, jos sä sen takia lakaat. Koska ei täällä nyt niin hirveästi efektiä, että sun tämmönen pitäisi olla. Hetkönen, mä kitäis tästä nopea. Pois. Päiväjärjestyksestä. Tää tulisku auttaa tosiaan mukavasti näitä hoitamisen. Ai. Titotaan damaikin oikein urakalla siitä. No niin, heti paremmin. Käynnisti Frapsin uudesta. Tai käynnisti Frapsin rekordin uudesta. Näillä räjähdä mun naamallani. Kiitos. Noo. Ja heti tilanne rauhoittuu, kun se palava. Jätkä, katos. No, tuota hautakivet, ne varmasti lakittaa. Tuosta noin. Jolla meidän lepakko, ottaa siitä kiinni. Oho. Mä en muistu just, että näillä on kova. Ja sit ne saa blokatakin. Ovelia pikku luusiaisia. Aha, uusi verbi. Eiku adjektiivi. Noin. Sitten, nyt mä oon hurja poika ja keskeytän vähäksi aikaa rekordi. Ei muuta keskeytäkään kun... Nyt se lakkas se. Koneella oli varmaan vaan taas huono hetki. Saattaa olla sekin. Tosiaan vieläkin syynä se, kun Windowsi, pelit ja Frapsi, kaikki on samalla kovalevyllä, niin mä luulen, että se on se kovalevy, mikä toimii pullonkaulana tässä järjestelmässä tällä hetkellä. Olis mulla toi ulkoinen kovalevy, mutta kun sekin on vähän hidas, että... Tai no voitais koittaa, mä vaihdan nopeen siihen ulkoisen kovalevyyn. No niin, ja jatketaan sitten. Tosiaankin tuli pieni muotoinen keskeytys tuohon nimeltä kovalevyn täyttyminen, mutta... Ja samalla vaihtui tuo kuvausohjelma, eli nyt OPSilla koitetaan. Ja voin sanoa, että FPS on heti parempi. Olis pitänyt vaan aloittaa heti sillä. Saa nähdä sitten, että muuttuuko laatu hirveästi. Elikkä noita hautakiviä meidän piti etsiä. Sitten käydään täällä, koska haudassa on aina jotain arvokasta. No nyt se on tämmönen mursa. Nodi.
Se taisi olla siinä, juu. Ja sitten otetaan tuosta tuo artifakti. Ja sitten mitä seuraavaksi täältä löytyy? Yritän muistella. Jep, sieltä tulee kuolleita, muistan vieläkin. Tosiaan tuli tähän taas semmonen kahden päivän keskeytysväli, kun piti renderoida noin vanhat videot valmiiksi. Ja sitten, mitä mun piti sanoa? Niin, piti tehdä vähän lisää tilaa kovalevyllä. Nyt mä oon upannut ensimmäisen jakson eilen ja katsotaan sitten koska julkaisen. Sitten mä muuten teen taas sillä, että tiputetaan pikkusen ääntä. Koska taas oli pelissä äänet ja sairaan kovalla, niin... No, joku Diamond lisää kameriluetteloon. Ei näkynyt videossa, koska mä oon ottanut ne kelluvat näytöt tai ilmoitusikkuna pois näkyvistä. Mitäs sitten? Ne hautakivet tosiaan vieläkin. Tuosta tuo. Rikotaan hautakivet ja saadaan aarteita. Ihan tämmönen peruspäivä taas. Tuo tuosta. Noit ei tarttunut pieni tuota, mutta tuo silti, jos se listaa sieluja. Tuosta. No. Tuo. Otetaan tästä tämmönen kiva pino vihollisia perään ja sit mätkitään kaikki yhteen kasa. Todi. Katsotaan sitten kuinka pärjätään. Miks te ootte noin derppii nytte? Onks teet liikaa, että osaatte, ette et osaa aina ajatella, kun teet on niin paljon? No, saadaan tästä kyllä kombo sitten saman tien. Ei saadakka. Tuo saadaan tuosta nyt hengiltä ja... Tuo! Sulla on tämä. Ja viimeiseksi sitten tämä täältä. Miks se muuten käy mun kimppuinen? No, kai joku puki. Ja siitä, no niin. Ääni tosiaan vielä vähän maassa tänään, että pikkusen ollut tommonen sairas fiilis tässä viimeisen parin päivän aikana. Eikä me kumminkin videoita joko onnistu. Vauhti saattaa taas aluksi olla vähän hiljempi, niin kun kumminkin suhkat uusi peli mulle rekordaa, niin ei vielä keksi juttua niin hyvin kuin jostakin Minecraftista. Siinä. Ja että tommonen monsteri. Oho. Oho, ehkä näin tuo. Toitakin ihan kiva damakea tuohon. Et olisiko se puolet HP:stä noltavia. Tuo miekkakaveri tuosta pois. Älä yhtään naura mulle. Ai. No okei, naura ihan rauhassa. Kiukkuinen kaveri. No nyt se räjähtää. Boom. Ja siitä hiilannutaan pikkusen. Niin joo, voitais näitä pikkuhiippareita ottaa täältä näin ja hiilata niitä voi. Tai sitten ei. Pyörä niitä autolla sittenkin. Noin. Tästä paikasta tosiaan saa hyvin näitä sieluukin. Kerättyä. Täällä on tällainen. Siitä plus 100 sielu suurin piirtein. Vähän vähemmän ehkä. No, tuolta hoidellaan autolla, koska auto on OP-ase. Ettei mitään miekkaa tarvitse käyttää vaan auto. Sitten, mitäs muuta täällä paikassa vielä oli? Tuolla on lisää lyyränkö, sotilaita. Sinut siitä. Sinut siitä. No. Ei osaa enää pelata tätä.
ei nyt, kyllä tästä heti kun pääsee taas vauhti. Mä en muista kuinka kauan mä viimeksi rekordasin tätä jaksoa ennen kuin piti keskeyttää. Että jos tulee vähän pitempi jakso sen takia kun hoitelee vähän ylimääräisiä juttuja, niin pahoittunut siitä. Tai jos tulee vähän lyhyempi jakso, että mä lopetan vähän aikaisemmin kuin pitäisi, niin sitäkin sori. Kun mä en yhtään tiedä kuinka kauan mä rekordaan sitten tätä osa. Tuota noin. Sitten mulla tuli vain paha fiilis, että mulla ei ole auresti päällä. On se päällä, ei mitään hätä. Jep jep. Elikkä täällä on joku hiippari, joka glitchaa tuolla. Rautetaan vähän, ettei se riehuisi noin paljon. Sitten nyt tuli se, mutta eiks täällä ollut yksi hitter paikka? Kyllä. Siirretään tätä pikkusen. Noin, ja mikäs täällä oli? Eikö olikohan tää muuten se... Ei ollut hyvä. Mä muistin, että tää olisi ollut yksi semmonen random bossi, mutta se tulee vasta myöhemmin. Tuosta. Noin. Sitten. Mitäs muita paikkoja täällä on semmosia, mitä pitäis löytää? Noin. Kamera tässä pelissä tosiaan on vähän ikävä, kun kumminkin hiirellä kääntää sitä, niin se on välillä vähän ehkä liian nopea liike. Mutta kun voisin hidastaa tuon verran vaikka. Ei ole niin aggressiivisen näköinen toi kääntyminen. Noin. Otetaan tämä tästä. Mistä mä otin damakeen? Lyöks toi kääpiä mua? No niin. Ei lyö enää. Se lyödään alas. Tulee sen sijoitus sieltä. Tuli. Ja tämä tästä noin. Sitten... Tuolla on vielä yksi tommonen risti. Olisikohan se viimeinen? Vois onnakin. Katsotaan. Oli. Elikkä nyt tuonne ilmestyy autakivien luokse tuollainen ensisesti, josta löytyy yksi health shardi. Tai semmonen health juttu. Ai, sattu. Ja tosiaan jos HP tippuu liian matalalle, niin sä alat saada vihollisista lisää HPta aina. Muuten se joudut aina tekemään näin näille. Eellä tappanne. Noin. Sitten saadaan vähän HPta. Tai sitten edettiin nyt HP juttu. Niitä sanon chestejä. Ja sitten harakoista saa aina HP:tä. Tänne. Lähden sit matalalla. Elikkä tästä tämä. Vielä kaksi. Sitten me voitais käydä täällä katsomassa, mitä meillä täällä on. Repetään kahvia saman tien. Ja tosiaan, jos katsojat voisivat kertoa, että huomaatteko te mitään isoa eroa laadussa, niin tämän videon alkosan ja lopposan välillä. Että mä tiedän sitten, että jos mä vähän vielä otan kovemmat asetukset tuon opsiin käyttöön, jos kumminkin, niin tää peli pyörii nyt hyvin ja kumminkin, no frapsi ei vielä toimi ollenkaan, niin vaikka sanoin, että opsi on paljon kevyempi. Kiitti oppilas sitten paljon asetukset mulle. Tai kertoi hyvät asetukset. Aha, tuolla on tommonen hiippari jälleen. Musta tuntuu, että nyt saadaan ottaa turpaa sit. Tai ikävästi, mutta pehmitetään sitä. No niin, totta kai se jäi tuohon reunaan. No niin. Tuleeko se sieltä? Tulee. Siitä ja siitä. Mennään vähän kauemmas siitä, kun se suuttuu.
Aivastus. No, lähtä nyt sen. Kiitos. Hui. Bam. Se oli siinä. Sitten tuolla on yksi paikka, missä on chesti. Siellä me ei vielä käydä, koska täälläkin on chesti. Täällä on healthi. No, otetaan se kumminkin tästä. No. Sieltä nousee zombeja. Oli triggeri. Ja ei täällä muuta ole enää. Et me käydään nyt tuon oven luona ja sen jälkeen sitten pistää osa purkkia tehdään sen oven jälkeiset jutut sitten. Kyllä siellä on taas semmonen jättiläinen. Hetkone. Eikö niin, että tuolla on toi? No ne ei vielä päästä. No tapetaan tässä samantien. Hyvä tapa hoitaa, että pääsee edes ylös. Ollaan reiluja. Kaverit ikas, kun pelaa tappunut peli, niin ikinä ei saa alkaa tekee semmoista kombo, ettei toinen pääsi ylös. Oli sepä reilu. Elikkä tuolla on mikä yksi chesti. Käydään hakemaan toi. Tossa on meidän jättiläinen taas, saadaan tähän C-pointti. Käydään täällä alhaalla vielä nopsa. Me joudutaan palaa vielä tänne paikkaan, kun me ei täältä vielä saada kaikkea, koska tänne tarvitsee muutaman työkalun, että noi muut täältä saa. Eli me saadaan toi chesti, mutta ei varmaan sitten... Joo, saadaan vielä seuraavakin kerros. Hyvä. Hyvä, hyvä. Tämä tästä hengiltä. Vaikka se onkin jo kuollut. Niin, tämä ei ole tappamista. Ne on jo kuolleet valmiiksi. Ne on vaan vähän liian aktiivisesti kuolleita. Noin. Tästä ylös. Hetkone. Saataisko me toi hoidettu, jos... Tuolta, jos mä... Rautu... Hei, rautu sen pikkuinen. Ei kun ei me saada, kun ei se oo... Joo. Me tarvitaan heittotähti. Meidän pitää olla ninjamestareita. Ai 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 ai. Nyt ei mene hyvin. Oho. Jos on kummakin lyönnit. Äkkiä kauemmas ennen kuin se räjähtää. Täältä saadaan yksi Ratchardi. Ja tota me ei tuolta vielä saada, koska meidän pitäisi tuo tuli ottaa tuosta noin ja semmosen eittotähden avulle ja ohjata se tuohon noin. Mutta kun meillä ei vielä oo sitä, eikä vielä vähänkään saadakaan, niin me ei vielä saada tuota. Elikkä mennään tuon oven luokse. Herätysovi. Tää on torvikäyttö, ei se on hiiren rullassa totta kai. I have come for the destroyer. My brother spoke of your coming. But a powerful curse holds me now. I cannot help you. Any curse can be broken. Yes, perhaps. These servants of the Destroyer walk unseen within the realm of shadow. By their blood we are bound. By their blood shall we be free. I can no longer move within the shadow realm. Much of my power has left me. You need not enter it. I will grant you the power to see into the accursed realm for a time. But to what end?
What hope have we now against the Destroyer's foul sorcery? Hope will not bring you freedom. Jep, ja me palataan seuraa kerran Darksidersin pari sommor. Thank you.